Tässä on pelivaihtoehtoja. Tässä on mitä pelejä haluatte, että kuvaamme. Jukebox, Technic, Roblox, Team Fortress 2, Terraria, Garry's ja Minecraft. Ja ehkä voitte laittaa jotain latauslinkkiä tai jotain, jotain nettipelejä. Laittakaa nettipelejä sitten ja sanokaa mitä te haluatte. Laittakaa niihin linkki tai ei linkki. Sanokaa vaan niille nimi tai jotain. Laittakaa siihen osoite ja kaikkea. Ja sitten kun te olette laittaneet ne, niin sitten me voidaan ottaa ehkä niistä videoita. Eikä mä vaan testaan niitä. Tai ainakin me varmaan testataan, jos me otetaan niistä videoita, mutta mitä? Fuck! Mun persää! Ja tuolla on Steam jo auki. Koska siellä on joku perseohjelma käynnissä. Mikä vittu onkaan. Eli vaihtoehdot. Joten valitkaa omat paskanne ja perseenne. Ja pervonne. Joten täällä olisi osa tällä kertaa loppunut.